kylläpäs on pulskassa kunnossa. 2 lintua oikein pulskassa kunnossa. Voi morjens. Tossa oli 2 mä en nyt sano mitä lintuja. Mä en lähde arvaileen mitä lintuja ne oli. Oliko ne harakoita vai variksia? Jompi kumpi, kun mulla yleensä menee sekasin, että kumpi on kumpi, kun mä en muista yhtään tarkalleen, että kumpi linnuista on mikäkin. Oliko se harakka se, joka on harmaa? Ja onks varis semmonen vähän mustempi? Niin 2 tommosta harmaata lintua oli aika pulskassa kunnossa, kun ne istu tossa puhelinlinjalla. Ne istu ne 2 lintua, niin hitto ne oli pulskassa kunnossa. En oo pitkiin aikoihin nähnyt, että 2 lintua olisi kauheesti pulskassa kunnossa. Oli meikällä